Oikein hyvää lauantaita täältä Videospacein toimituksesta, mutta nyt onkin semmonen spesiaalimpi lauantai tässä kyseessä, nimittäin se on Cinemadrome lauantai, eli tämä poitsu tässä on juurikin sitten viettämässä täällä Tampereen täällä elokuvateatteri Niagarassa sitten tämmöistä Cinemadrome-filmifestivaalia katsomassa hyviä filmejä, juomassa ehkä muutaman oluen, mutta yleensähän mä en tämmöistä nauhoitetta tee videopörssistä, mutta katsotaan nyt tällä kertaa, että niin kuin, miten tämä toimii nauhoituksena. Nimittäin tässä kun mä aloin katsoa kalenteria, niin perhana sentään, niin alkaa kuule lauantai-ehtoot ja viikonloput, sillä vapaat viikonloput tänä vuonna, niin käymään aika vähän, joten sitten se vielä oli tässä semmoinen motiivi tehdä tämä, koska on aikamoisia kauppoja taas tehty tuolla Huutonetin puolella, niin olihan ne pakko sitten tehdä tähän ohjelmaan ja näin, että kaikki pääsee sitä katsomaan. Eli toistan vielä, tämä on nauhoite, tämä ei ole live-lähetys, mutta yritän saada tämän hyvin tämmöisen niin kuin live-lähetyksen oloiseksi sitten tämän kotoisan tunteen tähän kyseiseen videopörssin jaksoon sitten, eli lokakuun satoa käydään nyt sitten läpi, ja käydään se läpi sitten DVD, Blu-ray ja julisteet ja VHS sitten tässä sen verran läpi sitten jo. Ai. Aloitetaan DVDistä. Mulla on tässä, otin syrjään niitä, mitä voin ottaa, voin näytellä täällä ja näin. Ja haluan sitten myös kiittää Oskari ja Miikaa sitten, joka on auttanut näiden DVD:iden ja Blu-rayten kasaamiseksi sitten teidän iloksenne tässä jaksossa. Hyvä. Sinne siirrytään videopörssin puolelle, toivottavasti kaikki näkyy, hyvin pitäisi näkyä kyllä, ja mennään ensimmäisen DVD:hen, ja sehän on tietysti vanha kunnon, vanha kunnon Charles freaking Bronson, man, Rautaiset hermot, Teres Youngin elokuva, tästä on monta kertaa puhunut, ja täällähän meikäläisillä on vielä toi 9 euron elokuva-aitasta on otettu tämä kyseinen suomikantinen versio mukaan, mutta tällä kertaa sitten Huutonetissä se teki kauppansa hintaan 41 euroa ja 20 senttiä. Myyjänä semmonen myyjä kuin Castillo, eli suoraan Miami Viceista, ja sitten on ostajana ollut semmonen kuin Nestori Pastori, tuttuja nimiä, Ville VT, Leffa Hae, kyllä. Joo, ihan hyvät kaupat tässä. Aikaisemmin tämä, jos nyt väärin muista, niin kyllähän tämä on mennyt enemmänkin kuin 60, että ei yhtään paha, ei yhtään paha. Aloitetaanpa sitten tässä. Nyt ei, kun ei ole live-lähetys, niin otetaan tässä sitten, siitä huolimatta otetaan tämmönen kurkkua avaava paukku sitten, vähän kinkerisottia, otetaan Rossonin paukku. Hyvää syntymäpäivää. Rossoni ei varmaan ihan syntynyt vähän aikaa. Kyllä, mutta kuitenkin Ronsonin maljat siitä sitten ja mennään eteenpäin. Seuraavaksi sitten oli Ham-Ass-lääkäri. Jos et ole katsellut, niin kannattaa katsoa. Me kävimme Apassin kanssa läpi nämä 2 Ham-Ass-lääkäriä. Eli näähän on julkaistu tämä ensimmäinen hammaslääkäri, ja muistaakseni se toinenkin on julkaistu Scanboxin levyinä Suomessa. Mutta nämä on ehkä vähän nämä harvinaisemmat nämä widescreen-kuvalliset Another World Median Another World Entertainmentin Atlantic Film julkaisut sitten, että näin. Me tehtiin tosiaan Apassin kanssa se video ja pitkästä aikaa tuli katsottua Ham-Ass-lääkärit ja näin. Ja ihan viihdyttäviä joo, ei nyt mitään elokuvataiteen merkkiteoksia, mutta semmosia tiedätkö, mikä on silloin killinä nähnyt, kun ne on tullut videona. Tänne mä nyt enää niin killi ollut 98, no olin mä aika killi, mä olin joku 18-19. Mutta joo, Hammaslääkäri 1+2 Ave Suomi Rare, 60 euroa näistä 2. Not too bad. Ja tää oli ensimmäinen kerta, kun mä tämmöisen tuplan oon nähnyt täällä myynnissä sitten, että 58 euroa lähtöhinta ja Joni Raisen ostanut sitten tossa ja Traveller 3000 ollut myynniä, että onneksi olkoon sitten vaan siitä Ham-Ass-lääkärin johdosta sitten jo. Sitten mennään seuraavaksi kyllä vanha kunnon povipommien kuningatar, kruunaamaton kuningatar, Skyscraperi pääosissa Anna Nicole Smithit.
Joo, siinä on tää tuplakaksikko, ja siis niin kun edelleen täytyy sanoa, että Skyscraper-elokuva on helvetin hauska elokuva, ja kalkkunaa parhaimmillaan kyllä. Ja tää on mennyt jopa niinkin korkeeseen hintaan aikaisemmin kuin 150 tai jotain, niin katsotaan mihin hintaan se nyt meni sitten, Skyscraperi. 61 €, varsin maltillinen hinta ottaen huomioon, että tänä vuonna muistaakseni on ainakin onkohan tämä ainakin 3 kappaletta mennyt, niin nyt heitä päästäni, mutta kannattaa katsoa Videopörssin noita aikaisempia jaksoja sitten, jos etsii. Ja muuten olen pistänyt tuonne kuvaustekstiin tähän linkin tuonne videospace.fiihin listan näistä leffoista. Sinne mä kerään aina sinne Videopörssin kalleimmat kaupat, niin aina näitä merkittäviä kauppoja kerään, niin ne näkyy siinä sillain kätevästi, että mihin hintaan mikäkin voi mennä. En mä kaikkia nyt aina lisää, mutta niin kun, voitaan nyt sillä ainakin sellainen kiintoisampia pistää siinä. Ja Skyscraperi oli tällä kertaa 61 €, Mika Rainer myyjänä, ja sitten siellä on ollut 40 € lähtöhinta, ja Scarface on lopulta päätynyt ostamaan tämän kyseisen mestariteoksen. Anna Nicole Smithin malja, ja liikutaan eteenpäin sitten, ja nyt mä en yleensä käsittele täällä importteja, mutta tää oli sen verran siisti boksi, tätä mulla ei oo, mutta siisti boksi, että oli pakko ottaa käsittelyyn. Maan kautta on kyllä siisti peltiboksi. Bronx Warriors trilogia, UK-versiot ilman suomitekstejä, ja tää mua pisti silmään, kun oli 62,50 € oli näinkin korkeata. Yleensä ulkomaiset DVDt ei ehkä välttämättä mene noin korkeisiin hintoihin, mutta ehkä tähän just vaikutti se, että tässä on niin siisti toi kansi, peltiboksi, ja sitten myöskin se, että no tietysti leffat on aika hyviä. Lähtöhinta on ollut, tää on ollut muuten osta heti hintaan sitten, että joo, Script Doctori on myynyt sen tätä. Oliko se Tampereelta? Näyttäisi olevan Tampereelta. Ja Toxic Avengeri on ostanut sitten jo. Ootteko nähnyt Bronx Warriorsia? Kannattaa katsoa, jos ette ole. Näistähän muuten on julkaistu siis, kaikista on suomalainen DVD. Aikaisempi on toi New Barbarians. Julkaistiin Future-filmin kautta sitten. Ja sitten noi on vähän uudempia. Oliko se mikäs se on se saakeli uusi DVD? Tai no uusi, mutta siis mä en muista sen nimeä. Semmoinen, mikä on pistänyt näitä vähän harvinaisempia filmejä ulos niin tässä 2020-luvulla, niin se on pistänyt Bronx Warriors 1 ja 2 pihalle. Iso suomi-teksti sitten. Ja joku Next Media tai joku semmoinen. Perhana, nyt en muista. Pistä kommentteihin, jos tulee mieleen. Ne on myös tää sama lafka on pistänyt ton Christopher Lean tähdittämän Mario Bava-elokuvan pihalle ton House Whip and Whip, Letter and Whip and Lace, Whip and Blood Lace. Okei, mä en muista totakaan, joten on ehkä aika mennä eteenpäin. Ja totta kai vanha kunnon Stallone. Sly Stallone. Mikä voisi olla Sly Stallonein arvokkain DVD-levy? Tietysti se on tämä. Himoittu keräily harvinaisuus. Oho, väärä linkki, no ne, autenttinen live-meininki nauhoituksessakin. Judge Dredd 70, Dr. Psycho ostanut Good Rockilta sitten joo, osta heti hintaan. 70, sillä tehtiin, kaupat tuli saakeli siitä, ja okei, no Judge Dredd, no tää on se ensimmäinen suomi-teksteillä, ainoa tähän mennessä suomi-teksteillä oleva versio sitten, että kai sillä nyt jotain arvoa sitten, tai se merkitystä on sitten kyllä, että on suomi-tekstit, mutta siinä se on jo, ja näitäkin on kyllä niin kuin mennyt tänä vuonna vaikka kuinka monta. Ainakin 5 kyllä. Siis jotain sitä, niin vaikka tätä tuntuu liikkuvan tosi usein Judge Dreddia, niin siitä huolimatta niin tuntuu, että se menee aina koviin hintoihin. Että go figure. Sitten on taas tätä, okei, nyt täytyy sanoa, että mulla, siis oliko se nyt sitten Oskari tai Miika, joka pisti listan näitä DVDitä, ja siinä oli hirveä määrä näitä TV-sarjoja, varsinkin kotimaisia sarjoja. Mä nyt ajattelin, kun mä teen tämän nauhoituksen, mä en jaksa puhua näistä, että on aina, mikä siis, nämä vittu parhaat vuodet on joka helvetin videopörssissä ollut niin kuin tosi monta kertaa, ja aina siitä joku löytyy, joka maksaa 70, 100 on mennyt. Parhaat vuodet, siis tässä on vielä vaan yksi DVD, siis niinku
Mä en nyt vittu jaksa muistaa, että onko niissä aikaisemmissa Huutonet-ilmoituksissa ollut niinku 1 ja 2, mutta tässä nyt on vaan niinku toi 2. Mä en tiedä mitään tästä sarjasta, mutta se on joku Yleisradion sarja sitten, ei kun MTV, joka tuolla lukee sitten. Joo, ja koviin hintoihin menee. Niin, tosiaan siinä Oskarin tai Miikan niissä listassa oli paljon näitä kotimaisia TV-sarjoja, Viemäri-TV tällä. Ei nyt ollut mitään kamalan päräyttävää, mutta mä jätin niitä sarjoja nyt pois. Ja sitten näitä piirrettyjä, tää Alfred J. Quackia, niin mä en nyt jaksa ottaa niitä tähän, koska niinku, niitä aina on tossa. Ja okei, ne on sarjoja, vittu. Siis niinku, ei se nyt mikään ihme ole, että niinku televisiosarja, jossa on siis oikeasti paljon katsottavaa, niin saattaa olla sellainen, että siitä niinku ihmiset maksaakin. Ja siis jos joku Alfred J. Quack vai mikä se satanan Howard the Duck nyt oli, niin, että jos se on sun lapsuuden suosikki, niin jos sitä pyytetään 150, niin eikä se nyt niin mahdoton hinta on. Niin on siinä kuitenkin tuntikausia niin sitä sun Howard the J. Quack Duck niin katsottavaa sitten. Että näin, mutta semmonen halusin sanoa tähän väliin sitten. Disclaimer. Ja juuri näin kun pääsin sanomaan, niin heti seuraava on tosiaankin. Heti onkin 70's Showta, että oli muuten aika hiljainen DVD-kuukausi, että ei kamalasti ollut niin kuin, ainakaan mun silmään, paitsi jos pois luetaan näitä niin kuin TV-sarjoja ja hommia, niin ei mun silmään mitään ihan älyttömää pärähtänyt, mutta niin kuin siinä on 70's Showta, 102 euroa, mutta hei, 32 DVDtä. Jumalauta, sä kattelet vielä niinku, tiedätkö, ensi vuosikymmenellä näitä sitten, niinku, tiedätkö, että niinku, kyllä siinä niinku viihdettä riittää. 102 euroa Ippeli 81 myy Anykeyle, ja sitten toinen oli, onko tää nyt ihan sama sitten? Ippeli taas myynyt, siis hetkinen, onko hei, mulla on vahingossa, mulla on miten vittu se, mulla lukee tässä ensin 87 ja sitten 102, mitä? Miten tää voi olla Okei, sama ilmoitus. Okei, sori. 102 euroa oli tän hinta, eikä 87 euroa. Sanoinko mä äsken niin? Okei, mulla on pieni painovirhe tuossa sitten mun listassa sitten. Sitten hei, viimeiseksi, jälleen kerran, niin kuin sanottu, oli vähän, tai no toisiksi viimeinen, niin oli vähän hiljainen ehkä DVD-kuukausi, mutta päätin ottaa sitten tähän tämmöisen importtiboksi. Russ Meyer Collection, eli oliko se niin, että nämä filmit on ainakin Vixen, Mondo Topless, Super Vixen ja Faster Pussycat, Kill Kill ja Penny the Valley of Ultra Vixens ja Up. Nämä 6. Vai oliko niitä Mondo Toplessia? Ei ole julkaistu. Mutta mun mielestä nämä leffat, sanotaan näitä nämä 6 leffaa on Suomessa julkaistu. Sitten näitä, niin onko nämä nyt sitten tupla feature, missä on lyhyempää filmejä, niin ei ole julkaistu. Mutta siis Suomessakin on julkaistu tämmöinen boksi, ja tämä mikä tässä yllätti, niin 189 euroa, että ei yleensä tämmöiset importtiboksit ei mene ehkä näin kovaa hintaa sitten, mutta kyllä se välillä sitten niinkin käy, että menee kyllä sitten, että hieno juttu. Ja se pitää sanoa, että siis Russ Meyerista, että se tuli noin Vixenit tulee Severiniltä 4K:na. Oli se 4K? Taisi olla. 4K:na tulee Vixen ja sitten toi Super Vixens ja sitten oli se Beneath the Valley of the Ultra Vixens. Niin ne 3 elokuvaa tulee Severin Filmsiltä vielä tämän vuoden aikana tulee 4K:na sitten jo. Jos nyt muistin väärin, niin pistä ihmisen kommenttia sitten. Mä nauhoitan tätä tällainen aika lailla online, että voi olla, että jotain mokia tulee. Mutta vielä yksi DVD. Tää ei ollut kallein, mutta tää oli yllättävä. Tää oli tosi yllättävä. Mä en muista, että mä olisin Mandingoa nähnyt kauhean usein. Ja mä oon tästä pari kertaa puhunut, että Mandingo varmasti harvinainen ja haluttu DVD, että mihinkähän hintaan se menee. Jos tää joskus näkyisi myynnissä. Mä en pirullakaan muista, mistä mä itse ostin tän. Oliko se joko Facebookin harvinaisten leffojen palstalta tai sitten Huutonetistä, mutta en muista mikä se hinta oli. Ja siis mä en muista, että mä olisin nähnyt tätä myynnissä sen jälkeen. Tai jos on, niin se on ollut joku 1 kerta näin. Mutta Mandingo pitkästä aikaa näkyy myynnissä, ja jos ette tiedä, että mikä leffa Mandingo on, niin tämä on just se filmi, missä Tarantino otti tätä Mandingo-painia sitten tohon
tohon leffaansa toi Django sitten. Ymmärtääkseni Mandingo-paini ei ole mikään tosielämän asia, että se on vähän niin kuin keksitty tätä filmiä varten, mutta jälleen kerran voin ulkomuistista puhua väärinkin sitten, että järjestetään tämmöistä vähän niin kuin gladiaattoriturnauksia mustilla orjilla sitten 1800-luvun täällä Etelävalloissa sitten, ja tämä Mandingo orja sitten karkaa ja jiene. Tää oli aikanaan tosi kova juttu ja väkivaltainen, ja sitten tätä seksihommaa sitten, varsinkin niin kuin mustien ja valkoisten välistä seksihommaa esittää, näyttää tämä elokuvia. Tässä on se huono puoli, että tämä DVD on siis PG-13 tai PG-versio, eli saksittu versio. Tästä puuttuu tissit ja kiroilu. Väkivaltaa siinä on. En muista, oliko sitä leikattu, mutta kuitenkin. Se suomalainen VHS, vuokra VHS ja omaksi kasetti, ne on unrated-versio, että niistä näkee leikkaamattoman version, mutta siis mä en ole ikinä varmaan edes katsonut sitä leikkaamatonta versiota, vaikka löytyy se Nordicin Mandingo-kasetti hyllystä kyllä. Tästä löytyy, on jenkkiläinen Blu-ray kyllä sitten, että sitä, jos haluaa sen täyspitkän version nähdä, niin, niin se kannattaa metsästää. Siinä muistaakseni oli se R-rated-versio. Mutta tietäkää se, ennen kuin maksatte isoja hintoja tästä Vilimistä. Ja se meni semmoiseen hintaan sitten tuo huuto netissä, kun ai perkele, 102... Taas mä otin väärä linki. Perkele, se meni 50. Mun mielestä 50. Tosi hyvät kaupat. Viikon se on ollut siellä, että on ollut 20.10. ja 29. on ollut siellä myynnissä, että 5 euron lähtöhinnalla, ja siellä tää on saattanut mennä monelta ohi, että jonkun verran huutoja siellä on ollut Mikako Helkama ja näin, mutta se on lopulta sitten päätynyt sitten Helkama 25 ja Larei on myynyt sitten. Onneksi olkoon Helkama 25, meinaa kohtalaisen harvinainen DVD on tässä kyseessä sitten, joo. Siinä oli DVDt tällä kertaa. Tosiaan kiitos Miikalle ja sitten Oskarille sitten näistä DVD-vinkkeistä. Ja muistakaa, että mä pistelen näitä sinne linkkiin, eli Videospace-kokoelmaan niitä, että sinne tulee keräytyä kaikki näitä merkittäviä huutoja sieltä sitten. Kannattaa käydä katsomassa, jos haluaa omaan tahtiin niitä selailla. Jep. Sitten mennään Blu-ray-osastoon. Blu-ray. Aloitetaan tässä on tää klassikko Carpentersi on tässä, eli hyökkäys poliisiasemalla. Ei vaiskaan, hyökkäys poliisiasemalle. Ja se on myyty semmoiseen hintaan kuin 71 €. Nestori Pastori ostanut ja Välimaa myynyt. Tää on kans kummallisen haluttu. Tänne nyt kummallisen, onhan se kyseessä hyvä leffa ja aika siisti julkaisu, tätä on mennyt sitten ihan niin kuin jopa lähemmäs 100 sitten, että kyllä näitä aina niin kuin sanotaan aika ajoin tulee hyökkäys poliisiasemalla myyntiin, ja tässähän oli toinenkin sitten hyökkäys poliisilaitokselle, että se oli 75 €, eli no niin, voidaan heittää, että tällä hetkellä about 70 on sitten tämän Blu-ray-hinta sitten. Mitäs teillä? Onko siellä Ranchilla hyökkäys poliisiasemalla? Ja ennen kaikkea, oletko sinä katsellut hyökkäys poliisiasemalla? Kyllä se on huippuvilmi! Pistäkää kommenttia. Sitten oli seuraavaksi Kevin Costner, vai pitäisikö sanoa Kevin Costner, niin kuin siinä yhdessä Eldorado-videossa, minkä ostin sitten, oli kirjoitettu Kevin Costner, niin tanssii susien kanssa. Okei, tätä Blu-rayta mulla ei olekaan, en voi sitä teille näyttää. Olen tietysti elokuvan nähnyt monta kertaa, ja hieno filmihän siinä on kyseessä, ei siitä mihinkään pääse kyllä, että näin. Hienosti kuvattu, hyvin näytelty ja vaikuttava kuva kerta kaikkia. Tosiaan 72 € on tää Blu-ray, ja siis oliko se nyt niin, että tässä Blu-raylla oli se theatrical cut vaan, että joo, tässä lukee, että 180 minuuttia, että tästä ei ole sitä director's cuttia muuta kuin DVDllä sitten. Joo, että ihmettelen kyllä, että ei ole tullut vielä semmoista niin kuin 4K-definitiivistä editioa tästä Tanssii susien kanssa, koska
onhan tää nyt vittu, siis semmonen, mikä herätti tosi paljon tiedätkö sä, huomioon ja oli hirveän suosittu elokuva, että kyllä mun mielestä nyt olisi aika varmaan pistää uusi tämmönen special box pihalle. Voisin jopa harkita ostaa sitä, koska kyllä tää on mun mielestä aika hyvä filmi kyllä, ja siis semmonen taas 4K-masteroituna nyt sitten toi theatrical-versio ja sitten se pitkä director's cut, niin kyllä mun mielestä tämä leffa kyllä ansaitsee sen kyllä. Se oli kyllä valitettavan paska se sakeli Kevin Costnerin se Horizon, ja eihän se, tätä nauhoittaessa sitä Horizon kun se piti olla kaksiosainen, ainakin, vai onko se kolmeosainen, vai onko se neljäosainen se suuri lännen mammutti, niin tätä nauhoittaessa ei vieläkään ole Horizonia tullut pihalle, että sen piti elokuussa tulla, että onhan se vähän taitaa olla vähän ongelmissa kyllä tämä Horizon. Tulemmeko me ikinä näkemään Horizon 2 sitten, että no, se oli paska ja katsojat äänestivät lippuluukulla sitten lompakoilla. Sitten Amadeus-filmi. Amadeus. Mä en ostanut yhtään nyt kyllä hyräillä sitä. Amadeus. No joo. Amadeus-ohjaajan versio 20 minuuttia ennen näkemättömiä kohtauksia. Warner Brosin levy, ja tää tosiaan on joskus nähnyt tämän leffa. Ei nyt välttämättä mun suosikkielokuvia. Mä vituttaa jotenkin, mä en oikein tiedä, jotenkin vaan vituttaa se pääosan näyttelijä, Amadeuksen näyttelijä, se on ihan vitu ärsyttävä. Mutta tietysti F. Murray Abraham on ihan loistava kyllä, mutta 19 € lähtöhinta, ja siellä on huudeltu kyllä Villi Myyrälöitä Markoksi ja Copper 000 on huudellut, ja lopulta 78 € pistettiin, puja baby, Amadeus motherfuckers. Sieltä meni hintaa sisään näin, semmonen oli se. En mä tohon hintaan kyllä ostaisi Amadeusta. Ei toi ehkä semmonen leffa, mikä mä haluan nyt hyllyjä tai usein katsella kyllä. Sen sijaan tämä on semmonen elokuva, mitä minä katselen joka yö itseäni kosketelle. No ei vaiskaan, se oli huumoria. Vitsihuumoria sellaista. Serbian film, jälleen kerran videopörssin semmonen kohtalaisen yleinen vieras kyllä tämä kyseinen elokuva, ja olen nähnyt se elokuvateattereissa, ja viimeksi on katsellut silloin, kun tämä oli uusi. Mä en muista, että mä olisin tätä uudestaan kattonut. Olisikohan tämä joskus 2010 tullut tämä Blu-ray sitten, 2011 tai jotain semmoista. Että kyllä tässä on vähän aikaa vierähtänyt, vähän on vettä virrannut Tammerkoskesta, kun tämä on viimeksi katsottu, mutta joo. Serbian Vilmi, niin sitten me myytiin tällä kertaa, sehän on ollut joskus sitten vähän, ehkä jo mennyt jopa satkun ylittäjä näin, mutta tällä kertaa se meni, hintaan 81 €. Bing bong Sami on myynyt. Jimak 93 on ostanut kyllä, että onko teillä mitään mielipiteitä Serbian filmistä? Me ollaan aika monta kertaa live-lähetyksessä, videopörssin live-lähetyksessä puhuttu tästä, mutta aina voi tulla jotain uusia asioita mieleen kyllä, että no. Missä viipyy Serbian film 2? En tiedä. Joo, jep, elikkä sitten mennään eteenpäin. Blu-rayssa on tässä vielä aika pitkä litania jäljellä kyllä, niin tää oli mulle yllätys. Ei oo tosiaan tää leffa, mulla ei oo hyllyssä. Mä oon nähnyt tän yhden kerran silloin, kun olin elokuvissa, ja mä olin sieltä, joo, okei, ihan katsottava kyllä, että ei oo mitään hinkua ollut katsella tätä uudestaan, mutta katsotaan nyt sitten, että mistä mä oikein puhun. Negotiators, eli toi Kevin Spacey ja sitten toi Samuel L. Jackson on tämmönen toimintatrilleri. Kukas tän oli muuten ohjannut? Ei vittu, kun on pientä tekstiä. Gary Gray vai mitä siellä? En muista, mutta mun mielestä tää oli niin keskinkertainen kyllä, että en mä tämmöstä hyllyä halua. Mutta ilmeisen harvinainen sitten ja haluttu, koska lähtöhinta on ollut, se on ollut 20 ja siellä on ollut hirveästi huutoja sitten, ja Kimmo Kart lopulta on voittanut sen, ja 93 € tosiaan paukat sitten tosta noin vaan, että näin. Ja Suomi-kansista me puhutaan, että jos siellä joku ihmettelee, että mitä helvettiä täällä tapahtuu, niin se on se, että se Suomi-kansi on siinä se, joka maksaa, että eiköhän Negotiatorsin saa
tuolta Skandikansilla varmaan niin kuin, jollain vitosella, mutta tää on se just se keräilyhomma, että täytyy olla Suomi-kanti. Ja samahan pätee sitten tähän jälleen kerran Videopörssin hyvin yleinen vieras muija ja tosi muija, ei väis nuija ja tosi muija, eikö nuija ja tosi nuija. R-Lightinen, 96 € ostettu Sinkkaliitos nimeltä käyttäjältä. Hauska komedia, ellei jopa 90-luvun parhaimpia. Mielestäni Jim Carreyn paras elokuva kyllä, ja elokuva, jonka varmasti kaikki on nähnyt, varmasti yhden kerran ainakin kyllä. Hauska leffa, ja myös toi Jeff Daniels näyttelee tässä. Piti jo sanoa, että Gary Daniels. Se olisikin hieno, kun Gary Daniels näyttelisi Jeff Danielsin tilalla tässä. Mutta joo, 49 on ollut lähtöhinta, ja siellä on ollut taas huutotaistelua, on ollut vaikka muille jakaa, ja lopulta on päädytty sitten 96 €, että se on aika lailla siis, vittu muistanko taas väärin, mutta mun mielestä tää on ollut monta kertaa ollut sillä enemmän kuin 100 €, että kyllä se on 100 molemmin puolin pyörinyt kyllä tämä kyseinen elokuva sitten, että se meni tällä kertaa sitten jo. Sitten lähetyksen toinen Mask, jep, Mask. En puhunut siitä piirrossarjasta, vaan puhun nyt tästä Jim Carrey-elokuvasta. Naamio, nollasta sankariksi, perkele. Ja nimenomaan tämä, missä lukee nollasta sankariksi, se ei käy, jos siinä lukee from zero to hero. Tai että tämä on täällä niin kuin englanniksi vai pohjoismaisilla kielillä on tämä, vaan pitää olla nimenomaan se, missä kaikki teksti on suomeksi sitten lukuun ottamatta sitten näitä copyright-infoa ja näitä tämmöistä. 100 € R-Lightinen, kättä päälle, pudum, tydidium myynyt sitten ja katsotaan mikä on ollut lähtöhinta, 98 €, oikein aika suolainen lähtöhinta. Mutta niinku, kuitenkin on ollut yksi ainakin, joka on sitä halunnut sitten, että tämä taitaa niin kuin olla nyt, ainakin tämän seasonin nyt siis se äärihinta, mitä Maskista on voinut saada sitten. Ja, no joo, Mask on ihan hauska elokuva, mutta kyllä mä paljon mieluummin katselen kyllä muija ja tosi muija. Tässä on tää himoittu Jim Carrey double feature. Pitäisikö heti tänään pistää pyörimään? Mitä sanot? Kirjoita kommenttia. Ai, oi. Mutta sitten lisää vielä Maskista puhutaan jälkeenpäin, mutta nyt otetaan tähän seuraavaksi sitten tämmönen kuin Punisher. Tää oli taas importtia. Tää onkin siisti. Tää on helvetin siisti saksalainen Unrated Disc. Ja eikös tää muuten oo? Oliko se niin, että ei ole tullut 4K? Mutta helvetin siisti steelbookki tässä. Ja näähän justiin tää YÄU, sano nyt toi, mikä sitä julkaisija nyt on. Koch Media, joo. Koch Media. Koch Media on pistänyt Punisherin parikin kertaa pihalle sitten, tai aika montakin kertaa. Ja siellä on se unrated-versio on sillä lailla, että se on aina siitä jostain VHS:ltä otettu ne muutama leikattu kohtaus sitten siihen lisää. Ihan hauska 80-luvun action-elokuva. Ehkä vähän turhan kovassa maineessa. Ja näin. Ja kyllä mä varmaankin paras Punisher-elokuva sitten on kyseessä. Eikös mä joskus tehnyt jonkun Punisher-spesiaalin? Mä en muistelisin. Joku tosi varhaisia live-lähetyksiä sitten. Että kannattaa, jos tää kiinnostaa, niin mennä sinne Videospace-kanavalle ja pistetä etsi. Kirjoita Punisher, niin löytyy, jos semmonen on kyllä. No. Mutta Dolph Lundgrenin aina otetaan paukut siinä sitten. Mutta se, mikä tässä yllättää just, että näinkin kovaa hintaa on mennyt importti sitten 100, ja vielä saksalainen levy, että katsotaan, 99 on ollut lähtöhinta, ja joku on sitä mennyt sitten huutamaan, että se olisi voinut yhtä hyvin olla osta heti hintaan, niin se olisi varmaan ostettu satkulla sitten jo. Ise Moe on ostanut sen Traveler. Joo. Sitten tää on kans näitä, tää yllättää mua niinku, siis rajaton valta. Ja vittu, jos en nyt ihan väärässä on, niin viime jaksossakin oli, Videopörssissä oli rajaton valta. Niinku siis Clint Eastwood, joo, mä ymmärrän, että Clint Eastwoodin elokuvat on sellainen kysytty ja tällä. Mut mun mielestä niinku siis mun kirjoissa rajaton valta on just tämmönen niinku, ihan kiva, jos se tulee telkkarista ja sä voit alkaa katsoa, mutta en mä nyt kyllä jaksaisi omaa hyllyn ottaa sitä. Tää on vaan mun mielipide, mutta niinku, kerro oma mielipiteesi sitten, jos olet eri mieltä. Mutta joo, rajaton valta on ihan tämmöinen, mutta 110 €. Niin kuin,
49 € korkea lähtöhintakin, ja siellä on ollut tosi paljon huutajia. Terraria on sitten ottanut omaan Terrarionsa tämän kyseisen elokuvan. Okei, jos sä keräät niinku Warner Brosia, niin tää saattaa olla sitä harvinaisemmasta päästä. Että se semmoinen, mikä ei liiku kauhean usein. Mutta toivottavasti niinku ihmisiä, jolla se on hyllyssä, niinku jos näitä siis katselee tämän ohjelman, niin pistä tää mieleen, että tsekkaa, että jos sulla on nimenomaan suomikantinen rajaton valta, niin kannattaa ehkä harkita sen pistämistä huuntoon myyntiin, että voi tienata ihan hyvin rahaa, jos ei se ole sulle niinku kauhean tärkeä filmi sitten. Niin näin. Sitten, hei, piina, yes. Mulla on piina, mutta nyt unohdin ottaa sen tähän meidän tähän Vilmi listalle sitten, että vanha kunnon Stephen Kingin filmatisointi, James Gunn ja sitten toi Kathy Bates, ja ihan loistava filmi kyllä, ja tästä oli muuten Kinolorberin 4K julkaistu, ja tää on harvinainen, ja yleensä hinnat on ollut siellä 100 semmonen puoli, ja nyt se on ollut 122, että voi sanoa, että vähän ehkä siellä korkeammassa päässä sitten kyllä. Nää ihan perstuntumolta heitän tää. Mutta piina 122, siinä on kyllä tehty kyllä kauppaa kovaa hintaa. Valimaa on myynyt, ja NT999 on ostanut sen. Joo. 10 lähtöhinta. Mä tykkään aina raportoida näistä, kun varmaankin ostaja ei ole välttämättä tiennyt, tai sitten vaan kokeillut, että mihin se lähtee, mutta 10 on tällainen pieni lähtöhinta, ja sitten se yhtäkkiä lähtee laukalla, niin se on aina mahtava fiilis. Niistä on aina hauska puhua. Ja onneksi Valimaa sitten, ja ei mitään, onneksi myös sitten NT799 myös hyvistä kaupoista sitten. Sitten seuraavaksi onkin tämmönen, oliko tää, mulla on semmonen perskutina, että tää oli jo viime jaksossa, oli tämä 153 €, Jesus freaking Christ, Kevin Bacon, sakeli Julia Roberts ja motherfucking toi Kifferi Sutherlandi, 153 € Flatliners, Joel Schumacherin ohjelma elokuva, jos en väärin muista. Ja mun mielestä niinku, no, ihan katsottava, mutta ei nyt mikään semmonen, tiiäksä, että ei nyt mikään satasen filmi kyllä mun mielestä. Siis tietysti kaikilla on oma mielipide siitä. Mullakin tulee pari semmoista tässä eteen, että mistä minä olen maksanut sitten, että niinku, niitä saa kritisoida ihan samalla lailla, mutta niinku, hei, kaikki saa käyttää rahansa niin kuin ne haluaa, mutta 153, muistakaa se, Flatliners kyllä. Ja ei tässä ei ollut muuten PlayStation-tarraa, ei näyttäisi olevan kyllä. Mutta tosiaan Suomi-kannet on se tärkeä asia siinä sitten. Ja hei, toinen ihan samaa settiä, jälleen puhutaan isosta hinnasta, 159 sama. Ja tässä vielä niin kuin veistä vääntää haavassa toi, että 9 € tarjous 9 € elokuva on jossain myyty tää sitten. Mutta tää on sentään muoveissa. Oliko toi äskeinen muoveissa? Ei ole saanut uuden veroinen, mutta tää on muoveissa sitten. Että kyllä jos 159 € maksaa tästä, niin kannattaa kyllä pitää se siellä muoveissa ja katsoa se vaikka jostain suoratoista tai mistä sen voisi nähdä. 119 lähtöhinta ja Hellbound 86 on vetässä sitä. Puijaa, baby! Sieltä on pistetty taalaa tiskiin niin satanasti, että on kyllä niinku paskat lentänyt perseestä ulos, joo. Sitten mä lopetan rumien puhumaan vähäksi aikaa ja otan tästä paukuja. Päätän täten Blu-ray-osaston vielä yhteen elokuvaan, ja se oli juurikin se, mistä puhuin, että vielä tämä nähdään, ja vielä me näemme sen. Se on Masknaamio. 160 € Masknaamiosta. Jeez. Se on aika paljon kyllä niin kuin suomikantisesta Blu-raysta. Oliko tämä jotenkin muovissa? Ei olisi muoveissa. Okei, mutta kyllä tällä kertaa tässä jaksossa on Blu-ray-voittajana kyllä ehdottomasti Jim Carrey, Mask kyllä, mutta ei Flatliners, ei se kyllä kauheasti takanapäin ollut siinä, että tämmöistä oli Blu-ray-osastolla tällä kertaa. Sitten tässä oli hauska vielä yksi Blu-ray näyttää tästä, että myyty 315 Remains of the Day.
1 euroa lähtöhinta, Marat 50, pistän 1,50, 2,50, Marat on jo nostanut 2,50 ja sitten Marat on roiskassut 315 euroa. Tässä ei tarina kerro, mutta mä vahvasti epäilen, että kyseessä on vahinkolaukaus Raviradan parkkipaikalla. Niin vahinkolaukaus on tullut tässä kyllä Remains of the Dayn kohdalla. Tää on vielä skandilevy. Niin olisiko se niin kuin ostaja pitänyt pistää siihen 3,15 sitten? Todennäköisesti kyllä. En tiedä, mitä tässä on sitten tapahtunut, mutta tää oli tämmönen pieni Blu-ray loppukevennys siihen sitten. Todennäköisesti on sitten virhe sitten. Sitten seuraavaksi, huomio. Menemme katsomaan julisteita, koska tämä kuukausi, viime kuu, lokakuu, oli todella kova kuukausi julisteille ja näistä kannattaa puhua. Ja erityiskiitos Jari Meistamolle, joka lähetti listan näistä. Tämä on tärkeää, että tulee sitä julisteapua, koska julisteet ei todellakaan ole meikäläisen tämmöinen asiantuntemus piste, eli eikä mulla olisi aikaa aina selata näitä, niin tämä helpottaa tosi paljon, että siellä joku auttaa myös julisteiden kanssa sitten. Mutta aloitetaan mä nyt otin tästä vaan, Jarilla oli tosi pitkä lista, mutta mä nyt pidän nämä nämä kalleimmat tässä, joo. Oli siellä muitakin ihan hyviä, mutta pidetään näin. Eli seuraavaksi sitten tosiaan niin tulee tästä tämmönen pikkufilmi kuin Imperiumin vastaisku. Tähtien sota jatkuu. Kyllä, tähtien sota jatkuu niin maan perkaleesti sitten. Rymd-imperiet slår tillbaka. En mä tiedä, jostain syystä mä tykkään tosi paljon tuosta ruottalaista nimeä. Rymd-imperien slår tillbaka. Joo. Uudessa kunnossa olevaa tähtien sota juliste 151 euroa, kyllä. Joo. Lähtöhinta 69 euroa. Miksu Juotle on huudellut siellä ja lopulta Juotle on sitten voittanut tämän kyseisen juliste. Enääkohan tämmönen juliste, mä en tiedä, mitä yleensä ihmiset tekee, kun ne ostaa julisteita, siis näin kalliilla, että pistääkö ne oikeasti seinään vai pistääkö kehyksiin sitten? Pistä kommenttia tossa, jos sulla on joku tommoinen. Sitten 150 ennakkoversio Back to the Future, Tillbaka till framtiden. Paluu tulevaisuuteen, Robert Zemeckiksen superhuippuhitti, filmi kyllä, Michael J. Fox vuodelta 1985, ja tää on siis joku ennakkoversio, että tässä on itse asiassa montakin variaatioa tässä, mutta tässä lukee joulu ensi-ilta, 20. päivä 12.85 on tulossa tää Back to the Future, eli siinä on kuumaa settiä. Ja lähtöhinta on ollut 49 euroa ja siellä on ollut huutoja kyllä ihan hyvää hintaa kyllä, mutta 184 on päätynyt sitten tämä huuto ja sama myyjä Muju on myynyt, että siellä on on tullut hyvä tili kyllä viime kuussa sitten. Joo. Sitten aika siisti. Indiana Jones ja Temppelin Tomppeli. Eli Indiana Jones 2, 84 vuoden leffa ja on 200 euroa ja 50 senttiä. Jesus freaking Christ. Chachi on myynyt ja Epmai on ostanut kyllä. Mutta joo, tässä on menoa ja meininkiä kyllä. Mä tykkään tästä julisteesta, mutta mä en tiedä. Kyllä mun mielestä Riders of Lost Ark on paljon parempi juliste kyllä, mutta kai se nyt on varmasti näitä, jotka haluaa keräillä kaikki julisteet, niin toi on pakko sitten olla kanssa. 29,50 on ollut lähtöhinta, eli ei ole välttämättä Chachi ymmärtänyt sitä, että tää tulee menee näin kovaa hintaa, että siinä on kyllä hyvät kaupat sitten ollut kyllä. Mutta joo, Indie on aina India, Back to the Future on Back to the Future, mutta seuraavaksi tulee vähän toisenlaista kotimaista elokuvaa. Uuno Turhapura, riemastuttava tuttava. Tämä on vissiin ihan ensimmäistä Uuno-elokuvasta. Mä en tiedä, onko tää 73 vuoden Uuno, niin onko tää ihan ensimmäinen Uuno sitten. Okay. Mutta joo, sovitaan, että se on ensimmäinen Uuno-elokuva. Uuno Turhapuro jääkaapin varjoisella puolella. 200 euroa ja 50 senttiä jälleen kerran. Thiel on myynyt Makkikselle, Makkis 123 sitten kyllä. Jesus freaking Christ, kyllä.
Joo, en ostais kyllä, en ostais. Ja toi on tommonen mikä sinivalkoinen juliste, että säästetty vähän väreissä kyllä. Että. Mutta joo, ymmärrän täysin, jos haluaa kerätä Uno-elokuvan julisteita, niin se on pakko olla. Sitten toinen kotimainen juliste, sitten Komissario Palmun erehdys, 201 €. FET myynyt, Tillin talli myynyt tällä hintaa sitten. Ja oliko siinä sitten, mikä se oli lähtöhinta, 200 ja yksi huuto sitten vaan on ollut tässä. Ja oliko tässä muuten huutoja? 35 oli lähtöhinta, mä en huomannut, missin äsken sanoa sitä, mutta joo. Okei, yksi huutaja, 201. Lujaa, siitä kaupat tuli. En ole muuten ikinä nähnyt tätä kyseistä elokuvaa, enkä ole muuten nähnyt ikinä yhtäkään Komissario Palmu-elokuvaa. Mä ei ole semmoista, mikä kiinnostaa mua. I don't care. Joo. Sitten tämän olen nähnyt, jumalauta, vittu mikä elokuva. Lötköjen yö. Jos huudat, olet kuollut. Taitaa olla vähän harvempi nähty juliste sitten tämä suomalainen juliste, teatterijuliste, eli oliko se peräti niin, että tämä oli K18 ja leikkaamaton elokuva teatterissa. Säkkeli tämä muistan se, kun se tuli semmoinen ohjelma kuin Frank Pappa Show tuli silloin joskus. Itse mä muistan niin hyvin. Jos ei se ollut Frank Pappa Show, niin sitten se oli joku toinen ohjelma, missä näytettiin pätkiä uusista elokuvista. Ja mä katsoin, tää on pakko nähdä, tää on niin vittu pakko nähdä. Mutta tietysti mä en ollut ihan täysikäinen silloin vielä, että 88, niin mä oon ollut kyllä aikamoinen pikku vesseli. Mutta muistan sen kohtaan, sinne näytettiin se, että se jätkä on siellä vessassa ja ne sakelin lötköt menee ympäri sitä vessan lattia. Mä oon, oi sookeli, tää on kyllä hyvä. Tää on ainoa asia, mitä mä muistan siitä kyllä. Onhan se sitten tullut nähtyä monta kertaa ja siisti juliste, mutta 204 on kyllä aika siisti hintakin kyllä sitten, että 95 lähtöhinta ja siellä on ollut Zombies Murphy, Tapio L on ollut kovia huutoja sitten kyllä ja Henry on myynyt sitten jo. Onnea Henry ja onnea ostaja. Sitten seuraavaksi klassikko Hitchcocki, eli Punainen kyynel, Vertigo. En muista, että mä olisin ikinä nähnyt tuolla suomenkielisellä nimellä Punainen kyynel. Red Thor. Eli onko tämä ihan niinku alkuperäinen 50-luvulta, 58 vuodelta? No niin, siinä on kyllä ajan patinaa kyllä sitten tässä. Ei heikko hermoisille. Ihan kiva juliste ja huippuleffa täytyy sanoa, että mä en ole mikään Hitchcock-ystävä enkä ylin entusiasti, mutta niin täytyy myöntää, että Vertigo on tosi hyvä film. 220 €, osta heti hintaan kyllä, että ilmeisesti tämä on kohtalaisen harvoin myynnissä tämä tämmöinen Punainen kyyneli juliste sitten, että näin. Upea juliste, upea elokuva sitten, ei voi muuta sanoa. Mutta seuraava on myös todella upea elokuva, oi herran pieksut sentä, perkele sentä, The King. Te jostakin. Carpentersiin, ja tää on jotenkin, mä aina jotenkin pidän tätä kummallisena kantena, että mitä tää niinku esittää. Se on niinku, joku gynekologi, teeksää kuva jostain, niinku, teeksää jostain lääkärikirjasta. Sitten, joo, mä tajuan, että se on The King, kun sillä ei oikein muotoa tällainen. Se muistuttaa vähän, ehkä etäisesti jotain tiettyä elintä kyllä, joka ei välttämättä ole miehillä housuissa. Näin niinku kiertoilmaisua käyttää. Mutta joo, anyways, 82 vuoden juliste, harvinainen alkuperäinen Suomi-juliste, 225 € maksettu, 145 lähtöhinta, aika kova lähtöhinta, mutta siitä huolimatta on ollut urheita huutajia, jotka on pistänyt todellakin kampoihin toisillensa ja sitten hinta on päässyt tuohon. Ja jälleen kerran myyjänä näkyy olemaan Henry sitten. Joo. Ihme, kun tämä juliste muuten ei ole siinä VHS:n kannessa sitten, että en osaa. En tiedä, jos siellä joku julistetietäjä, niin voisi kertoa kommenteista. Onko sitä niinku Tingiä myös Suomessa ollut elokuvajulistetta, sitä alkuperäistä julistetta, tai se, missä on se ukko, mistä tulee niinku säteitä sitä naamasta, niin mikä on siinä DVD- ja Blu-raynkin kannessa, niin onkohan sitä ollut ikinä elokuvajulistena Suomessa? Seuraava juliste tulee tästä pikaa sitten, ja se on toinen kauhun klassikko, Painajainen Elm Streetillä. Tää on ollut vaikka kuinka monta kertaa ja tää menee aina koviin hintoihin, eikä syyttä. Tää on vitun siisti juliste, sama mikä on VHS:n kannassa. Ja
aika harvoin liikkeelle. Ja tässä näyttää olevan todella hyvä kuntoinen kappale siitä. 304 € muju myynyt ja pohi saakeli. Niitin reijä kulmassa, ei varsinaisia taitoksia. Joo, 40 vuotta vanha on hyvän kuntoinen juliste. Ja hei, tästä mä taas tykkään. Lähtöhinta 39 €. Eli halpa lähtöhinta, tai no halpa ja halpa, mutta siis vähemmän kuin mitä myyntihinta. Ja siellä on ollut paljon huutoja, siellä on ollut vaikka kuinka monta jätkää huutamassa sitten, no tiputeltu päitä siellä pitkiä poikin. Ja lopulta sitten 304 €, että bravo, nyt on todellakin isot paukut piipussa. Ja tästä se vittu panokset vaan kovenee, niin kuin perskate. Minä sanon, että perskate, tämä kattaa perseen kyllä. Todellakin tämä meikäläisen huutaminen nyt. Gremlins, 412 €, Jesus fucking Christ, Jesus! Mun mielestä tää on kallein juliste, mitä on, vittu viimeksi oli Conan Barbaari vai mikä se oli Herran Jumala, se oli kalliimpi kuin koiran paska, niinku, no niin, en mä tiedä miksi mä sanon niin, mutta viimeksi oli siis oli Paluu tulevaisuuteen 302 €, ja mikä se sitten on se tosika? Ei, se oli originaali Tähtien sotajuliste, se oli 633 € sitten jo, oli se syyskuussa jo. Eli se on ollut vielä korkeampi hinta, mutta Gremlins, perskate, Gremlins riiviöt. En muista, että mä olisin ikinä nähnyt edes tämmöistä julistetta kyllä, tai siis niin kuin tietysti se on VHS:nkin kannessa, mutta tuolla missä lukisi suomeksi noin kivoja, nokkelia, kujelevia, älykkäitä, vaarallisia. Joo, ilmeisen haluttu ja näyttäisi olevan aika hyvässä kunnossa. Ja muju on taas myyjien 412 € kyllä. Aika lailla virheitä julistaa tämä myynti-ilmoitus. Ja 29 € lähtöhinta ja siellä on ollut kyllä tyyppejä huutamassa kyllä garbage data ja kaikkea ja lopulta päädytty sitten tähän massiiviseen hintaan kyllä. Joo, mutta muistakaa Tähtien sota, se oli se 600 jotain, itse asiassa 633 näyttäisi olevan mulla tuolla, mutta vielä yksi ja tästä tulee toiseksi arvokkain juliste sitten ja Halloween naamioiden yö 551 €. Halloween. Mutta siis onpa kyllä niinku minttikuntoisin, siis fuck yeah. Todellakin kelpaisi vitriinissä meikäläisen hyllyyn kyllä niinku mitä siinä sanotaan, ylhäältä keskellä pari painaumaa sekä alhaalla vasemmalla ei taitoksia. Lähtöhinta 49 €, mutta on päädytty niin kuin monen huudon kautta sitten tähän hintaan, sitten Rampant on päätynyt tähän hintaan, 551, perkelee. En tiedä, pistäkää katsojat kommentteja, että niin kuin, maksaisiko sinä julisteesta 551 €. Pitäisikö varmaan pitäisi pistää tuonne Videospace yhteisön väliliehille pitäisi pistää joku galluppe, että maksaisiko näin paljon, niin voi olla, että niin kuin, en tiedä. Voi olla, että siellä on paljon ihmisiä, jotka oikein jonottaa sitä tohon hintaan, mutta salut kyllä niin kuin kaupan tekijöitä, ostajien myyjiä kyllä ihan yhtä lailla. Ja otetaan tästä kinkerishottia ja sitten mennään VHS:n pariin sitten ja se on viimeinen osasto tässä videopörssinauhoituksessa. Ensimmäinen VHS, rumpujen perinne. Tämähän oli Luka oli kylässä, niin sen pisti myyntiin tämän Ninja Lohikäärmeen poika. Eli huippu ninja-filmi, ja tässä on ihan sikahyvä se tunnusmuosiikki. Ai maan kautta, se on ihan parasta. Mulla oli joskus killinä, mulla oli C-kasetille nauhoitettu, oli leffamusiikkeja, ja se oli todellakin yksi niistä. Se on se, koko alkutekstit on sitä biisiä. Mutta anyway, tää on yleensä ollut mun mielestä niin semmoinen 20-30 nauha. Ei tätä yleensä, kauhean yleinen ole kyllä tämä kasetti kyllä, että niin tässä on vielä hauska tää takakansiteksti. Jos tahdot viettää illan katsomalla tiukkoja muskeleita sekä kung fu ja ninjamestareiden akrobaattisia uskomattomalta näyttäviä välien selvittelyjä, sinun kannattaa lainata Ninja Lohikäärmeen poika. Ei kannata vuokrata, lainaas. Ninja Lohikäärmeen poika on satiiri, joka parodioi vanhaa ninjakulttuuria ja perinteitä. Elokuvasta ei totisesti puhti vauhtia eikä huumoria.
Elokuvan nähtyäsi tiedät, miksi kaukoidän elokuvan tekijöitä pidetään ylivoimaisena tappeluelokuvien taiteen ja trikkitekniikan neroina. No niin, siinä tuli hyvää settiä kyllä. Mutta hei, tää oli myynnissä ja tästä jo puhuttiin viime viikolla. 73 € on kyllä mun mielestä kohtalaisen korkea hinta tälle kyllä, mutta Luka ainakin sanoi, että tämä on hyvässä kunnossa. Näissä on monesti se ongelma tässä, onpas mulla kansikin mennyt rikki tässä, että nämä on monesti, mulla on Made in UK-nauha, että se ei varmaan niin paha, mutta monesti nämä N-sarjan Nordicit on ei kun tuolla Germanin paskakasetilla, ja monesti ne on huonokontisia, mutta tämä on varmaan ihan hyvässä kunnossa sitten. Ja huippuleffa, suosittelen oikein lämpimästi. Sitten unboxataan. Eli tää mulla tuli postissa. Ja tää on se seuraava. Mä oon se jo avannut, mä kaappasin sen. Mä halusin tietää, että onko se hyvässä kunnossa sitten. Siinä Kauhujen kylä, eli Vestron on Bestron. Vestron Video International, eli Suomessa näitä tosi harvinaisia Fazer-musiikin julkaisema. Ja tää on ensimmäinen kerta, kun mä ikinä näen Kauhujen kylää myynnissä. Itse leffa on varmaan aika tylsä filmi, ainakin näytti sitä, mitä mä kaappasin. Ali McGraw menee jokin englantilaisen pikkukylään ja näytti tosi tylsältä. Varmaan jopa TV-elokuva kyllä. Että kyllä taas on haukattu niin kuin elokuvan tasollisesti kyllä, isolastillinen kyllä, koiran ulostettu. No ei vaan, en mä tiedä. En mä tiedä, onko tää hyvä vai huono, mutta niin kuin, pointti ei ole siinä videokeräilyssä se, onko kyseessä hyvä vai huono. Yleensä pointti on siinä, että mitä sä haluat kerätä. Ja mä haluan tässä tapauksessa kerätä Vestron Video International-salia. Tää on tosiaan harvinainen lisäys siihen sitten, mutta mitä minä maksoin tästä sitten? Katsotaan rumpujen pärinää. Kiitos. 93 €! Välihuone Enter myy. Käyttele Trotec. That would be me. Siinä se on saakelin. Siinä se on Samperi sentään tämä kyseinen kaunotar sitten. Joo, Kauhujen kylä. Ja tässä oli 5 € lähtöhinta, joten siellä Saikikki huusi mun kanssa ja siihen päädyttiin, että yhteensä postikuluinen 6,90, niin tästä tuli aika lailla melkein 100 kasetti. Eli tässä vaiheessa voidaan laulaa klassikkolaulu, että en tarvi duuniaa, vaan 100 nauhan. En tarvi asuntoa, vaan 100 nauhan. En lemmenkuuta mokaan, vaan 100 nauhan. Jos sen huudost saan, sen ostan vaan. Meni varmaan väärin toi asunto ja työ, mutta you get the picture. Joo, se oli semmonen Kauhujen kämppä, Kauhujen kylä. Ja sitten hei, Lukalta oli jälleen kerran myynnissä. Tää oli pakko includata tähän. En olisi ikinä uskonut kyllä, että niinku Jesus freaking Christ. Jesus freaking Christ. Jeez, tätä big pussy. Arnold Schwarzenegger Raw Deal, helvetisti leikattu. Minuutti 52. Tai mä aina luulen, että tää on niinku leikkaustieto tää. Minuutti 52. Videoversio 1.52. Mitä muuta se voisi tarkoittaa? Ei kun joo, se on muuten varmaan, tässä on aika tunti 54, se tarkoittaa sitten pituutta. Anyways, tää on tosi tökerösti leikattu leffa. Tää on niin tökerösti leikattu filmi, että se on jopa hauska. Siinä on se, tää Schwarzenegger tulee sinne Luigi Patrovitan sinne mafiabossihuoneeseen. Se ampuu haulikolla. Se on niinku leikattu kaikki ne laukaukset. Se niinku lataa sen niinku, tai virittää sen 2 kertaa. Se niinku näyttää niin kömpelöltä sitten. Mutta anyway, ei tääkään nyt yleensä kauhean usein liikkeellä ole, joten katsotaan mikä tällä kertaa. 93! Mitä siihen sanotte? 93 €. Ja mä olisin niinku sanonut, että tää on niinku yleensä semmonen about 30 nauha. Mut se todistaa se, että niinku, jos pistää videopörssiin, huutonettiin, pistää settiä myyntiin, 19 € mielestäni aika kohtalainen lähtöhinta. Sitten kun siellä alkaa pari titaania huutelee, niin sitten se saattaa mennä pitkälle. Ja tässä tapauksessa on käynyt juurikin näin onnekkaasti, ainakin myyjän kannalta. Hyvä Luka. 93 €, siis ainakin mun tietääkseni kallein hinta, mitä Raw Dealista on maksettu kyllä. Näin. Joo. Mennään eteenpäin ja sitten tulee jälleen kerran todella harvinaista huippua herkkua, nimittäin
Joo. Pako New Yorkista John Carpenteriin, ja on harvinainen heti mun mielestä Halloweeniin ja hyökkäys poliisin asemaan. No ehkä Tingi on, no en mä tiedä. Okei, no mutta siis niin kuin, siinä on mun mielestä ne 4 tosi harvinaista Suomi-kasettia tästä. Ja Escape from New York on siinä nyt 150 mennyt. Mutta tässä on mun mielestä siis väärä kasetti sisällä. Siis se ei ole tämä sama kasetti, mikä kuuluu tähän nauhaan. Tämä on se, mikä kuuluu tähän kasettiin sisään, mutta niin kuin, mä en ole kyllä ikinä millään muulla kansilla nähnyt suomalaista. Eli saattaa olla käynyt niin, että tämä VCM, minkä kasetin kuva tässä on, niin ne on ostanut varmaan oikeudet Pako New Yorkiin, mutta ne ei ole tehnyt uusia kansia. Vaikka yleensä niillä oli tapana tehdä siis oma VCM-kansi, mutta ne ei ole jostain syystä tehnyt. Ne on vaan pistänyt oman kasettiinsa sinne sisään ja saanut näitä kansipapereita sitten jostain helvetimoisen kasan. En tiedä. Mutta joo, yleensä ei ole tommonen kasetti tässä, mutta niin on, näin siinä on. Mutta tässä lukee OK-kuntoinen Agfa-nauha, eli no joo, 0 € lähtöhinta. Ja 0 € lähdöt ja 150 on tulos, että niin kun, siinä on jälleen kerran aikamoinen mä en sano munkki, mutta niin kun on käynyt hyvin niin kun myyjän kannalta siinä sitten kyllä. Ja huippuleffa, sitä ei pidä väheksyä. Ja John Carpenterilla jatketaan ja Halloween, yö, jolloin jätkä tuli kotiin, niin siinä on se kyseinen tää sateenkaari Vilmi, mistä just puhuin. Itse asiassa tästä on parikin kansivariaattia. Taitaa olla. Kato, tossa on jo, kuvassa on toi eri kuin mitä mulla on, eli tossa on mustatarrainen versio toi yö, jolloin hän tuli kotiin, mutta mulla on, kuten kuvasta näkyy, mustatarra, joten tää on merkittävä ero kyllä. Katsotaanko täällä takakannessa mitään eroa, ei taida olla kyllä. Ei taida olla, se taitaa olla ihan samanlainen. Mutta hei, mulla on erilainen kasetti. Tää on niin kuin aito toi Nordicin, mutta saattaa Nordicia tollakin kasetilla olla sitten kyllä myynnissä. Ja tietysti ei tästä nyt varmaan elokuvasta sen enempää tarvitse sanoa, että siis klassikkojen, slasherien klassikko kyllä, niin kuin tuossa sanotaan, VHS eikä tarkempia esittelyitä kaipaa. Nordicin videon kasetti, Made in Japan nauha. Niin. Joo, eli kovaa on setti taas jälleen kerran tässä kyseisessä tapauksessa sitten, että näin. 150 osta heti hinta, että ihan passeli osta heti hinta kyllä, ja Justus on siinä ilmeisesti, en tiedä kakisteliko, mutta maksanut kyseisen osta heti hinnan, ja katsotaan tässä vielä, että ei se ole kauan kerinyt oleen, juman kautta. Täällä lukee, että 28.10. pistetty myyntiin, kello 11.50 ja sulkeutunut 11.30. Vartin on kerennyt olemaan 150. Sieltä on heti joku nappasso sen metsiin kyllä. Halloweenin malja. Oh yeah. Joo. VHS:ssä pysytellään tiukasti kuin peräpukama. Nyt aletaan siirtyä erittäin kalliiseen settiin kyllä. Nimittäin nyt on kovaa tavaraa. Harvemmin näkyvä Trix-videon torso. Ei torspo, vaan torso. Sergio Martino-elokuva. Mielestäni nyt vähän tylsä elokuva kyllä. Mä en ole mikään suurfani kyllä, enkä missään nimessä. Mutta niin kuin, näin niin kuin kiellonkin mittapuulla, niin ei tää nyt kyllä mikään älyttömän mieleen painuva taida kyllä tämä torso olla sitten. Mutta joo, kuitenkin harvinainen ja kysytty kasetti kyllä on, siitä ei pääse mihinkään. Ja 200 € Junichi-san on pistänyt sieltä kuule. Hei, onpas tässä muuten siisti tommonen sininen kasetti. Semmoista mulla ei tässä ole, että mulla on tämmönen ihan tylsä tavallinen musta kasetti, mutta sieltä on Porin videokeskus. Okei, ei ole tommonenkaan paikka tuttu kyllä ollenkaan, mutta Porin videokeskukseen on tullut tämmönen sinikasettinen torso, ja se on sitten mennyt Junichi-sanille 200 kyllä, ja tää on ollut, lähtöhinta tässä on ollut 199, yksi huuta ja 50 senttiä korotettu, ja kaupat on tehty sillä, että näin.
Jep, mutta ei tosiaan, ei ole todellakaan mitenkään yleisesti kamalasti myynnissä Torsooni. Niin siinä mielessä on tosi hyvä kaupat tehty kyllä. Puoli ja tois. Sitten on, oi jumalauta, nyt Vilmitsen kun paranee maan kautta. Rutgerhauer, perkele, lihaa ja verta, jet applaud. Ja Paul Verhoeven, oliko tämä 85 vuoden filmi ja helvetin hyvä filmi. On nähnyt tämän monta kertaa ja löytyy kyllä Eurekan Blu-ray. Hyvä julkaisu siitä. Mutta kyllä tämä on aika hyvä tämä Nordic Videonkin julkaisu, siis tosi harvinainen kasetti kyllä. Harvoin näkee tätä kyllä myynnissä kyllä niin kuin missään. Jep. Mutta tosiaan niin tää on yleensä tällä N-kasetilla. Mulla on muuten hei. Täällä on Warner Brosin videokotelo. Mun täytyy tehdä joku vaihto nyt tuolta Warner Brosilta ja pistää tähän erilaiset kannet. Mutta anyway, harvoin näkee myynnissä, voi olla huonokuntoinen kasetti, mutta nyt on tehty kaupat tästäkin Vilmistä. Ei saa taas väärä perkele, miksi mä kopsan sitä noin. Mikke 75, 200 € on maksettu tästä ja tässä taitaa olla ihan alkuperäinen tää Nordic Videon tää Molo-kansi sitten tässä, jos se on väärässä. Ja siinä muuten, onko tässä vähän erilaiset Ei, kyllä tää kasetti taitaa olla aika lailla samanlainen sitten. Ja ihan loistava leffahan on tässä kyseessä kyllä ja niin siellä on myyjänä ollut Murray 72 ja on sieltä pistetty, se on ollut 4 päivää myynnissä. Sitten on tehty käsipäivää kaupat ja loppu on historiaa. Onneksi vaan sinne Michaelille sitten sinne, mistä ilmeisesti puuttu tämä kyseinen kasetti sitten, että vaikka on monta ilmeisesti käynyt käsissäkin, mutta nyt ei varmaan lähde sieltä enää hyllystä. Suosittelen, että katso elokuva kyllä. Sitten on jälleen kerran Yours Truly. Tämähän oli viime jaksossa, sit pääsin vähän innostuin huutamaan. Batman, Trotek, minä, tämä idiootti tässä ruudussa, tämän näköinen typerä rillipää pitkälettinen piuhaletti, niin on ostanut Batman-elokuvan, vaikka minulla oli Blu-ray tästä, joka muuten oli lahjoitus sieltä Michaelilta Helsingistä. Kiitos vielä todella paljon. Batman on yksi mun suosikki tämmöisiä camp-elokuvia. Mä oon nähnyt sen monta kertaa. Aina jaksaa naurattaa kyllä. Ja on myös Batman TV-sarja, siis sen 60-luvun TV-sarjan suuri ystävä. Se on hirveän hauska. 59 € lähtöhinta Lukalta ostin sen. Muistatte sen lähetyksen, missä me oltiin Lukan kanssa vesiselviä, kun juotiin pullo viskiä puoliksi, niin silloin ostin se, tässä oli Junichi-sanin kanssa kova maratoni sitten ja haja-asutuskin vielä roiskas sitä, mutta en mä nyt voinut antaa periksi omassa lähetyksessä, kun sitä livenä seurattiin siinä, niin oli pakko olla messissä mukana. Mutta ei se nyt, jos nyt tällainen niin kuin puhutaan, että niin kuin, tiedätkö, viikko sen jälkeen nyt on selvinpäin ainakin vähemmän tai vähän enemmän, niin silloin vähän juovuspäissä niin oli, niin vituttaako se? No ei kyllä vituta siis. Niin kuin, nyt tää on vihdoinkin tämä Showtimein kasetti on hyllyssä. Ja okei, mä oon luvannut, että mä en niin kuin, osta niin kuin, tämmöisiä, niin kuin, tiedätkö sä, NS mainstream-elokuvia, tai toisin sanoen elokuvia, jotka on studion tuottamia, mitkä on helposti saatavilla muissa formaateissa. Mutta on tiettyjä tapauksia, minkä kohdalla mä teen poikkeuksen, ja Batman oli yksi niistä. Toisia, mitä saattaisi olla, niin Westworld, missä on toi Yul Brynner tappokone, maailman vuonna 2022, eli Charlton Hestonin toi Soylent Green, ja varmasti muitakin löytyy tämmöisiä, mitkä täsmää tähän kuvaukseen, mutta tää on nyt yksi raksi ruutuun niin kuin yksi nää, mikä piti saada sitten, ja joo, pistetään tonne hyllyyn maatuun sitten. Mutta on tää ihan hieno kasetti, ja harvat tästä edes tietää, että tätä on julkaistu sitten, ja väittäisin kyllä, Commando olisi yksi semmonen, mistä pistän kyllä taalaa tiskiin sitten. Mä väittäisin, että tää on sinikantisen Showtimein harvinaisempia kasetteja kyllä, ja varmaankin Commando on tästä vielä se harvinaisempi sitten, mutta kenties siitä puhutaan joskus myöhemmin, joskus, en ole ikinä nähnyt Commandoa myynnissä, jos se joskus tulee, niin siitä tulee pojat, voi pojat ja tytöt ja naiset, siitä tulee paljon puheen aihetta. Ai vitsi. Pari vielä, jaksaako siellä katsojat? Miten te olette tykännyt tästä tämmöisestä videopörssiä, joka on nauhoite eikä yleensä live niin kuin mulla yleensä on? Pistäkää kommentti.
Wes Craven, perkele, Painajainen Elm Streetillä. Tästäkin tuntuu olevan, että tämä on aika usein videopörssissä tämä kyseinen kasetti. Ja hinnat on aina hirvittäviä. Ja Luka myi tämän kanssa ja sanoi, että että oli, perskate oli kyllä hyvässä kunnossa tämä 300 euroa on Eric 11 maksanut siitä sitten. Ja no, muistaakseni tämä mun oma kappale, mikä on Paskahousu Akfa tehtaan runkkuperseitten tekemä, niin ei mikään kauheassa hyvässä kunnossa. Että se pyörii kyllä, sen pystyy kattelemaan, mutta kyllä siinä pitää varautua siihen, varsinkin nykyään. Tämä on pitkä aika siitä, kun viimeksi pyörittänyt, niin varmaan pitää varautua siihen, että kyllä se jonkun kerran kuvapään suttaa sitten. Mutta joo, tämä pitäisi olla hyvässä kunnossa ja 300 euroa Jumalan kautta. 295 lähtöhinta, eli yksi huutaja. Mielestäni vähän korkea huutohinta, että mä ehkä väittäisin, että jos Luka olisi pistänyt pikkusen pienemmän lähtöhinnan, niin se olisi ehkä saattanut jopa mennä kalliimmalla. Mutta toisaalta taas, ei voi ikinä tietää, ja se on myös mainittava tähän hätään, että tämä on ollut aika monta kertaa tässä viime aikoina myynnissä, että saattaa olla, että ei tälläkään niin kuin loputtomasti niin kuin korkeilla hinnoilla ole varmaan asiakkaita. Tai mistä mä tiedän, mä oon vaan YouTube-äijä, joka puhuu videoista. En mä tiedä oikeastaan mistään mitään, mutta ei kukaan tiedä näistä hinnoista. Että, niin kuin mä oon aina sanonut, että hinta on se, millä kaupat syntyy. Eli ei pidä naureskella, tiedätkö, niin kuin korkeille hinnoille, vaikka se itse hirvittäisikin. Myönnän, että olen joskus naureskellut ja varmaan tulen naureskelemaan. Se on vain luontainen humaani reaktio. Ja seuraavaksi viimeinen tämä videon loppuhuipennus. Tämä tulee olemaan humaani reaktio. Tätä minulla ei ole. Tätä on mulla wanted-listalla. Tämän minä todellakin haluaisin. Nyt aletaan puhua siis ihan ällistyttämistä lukemista. Pari viikkoa sitten, oliko se viime kuukaudessa, pari kuukautta sitten videopörssissä naureskeltiin, tai ihmeteltiin, sanotaan näin, naureskeltu, jos mä käytän termiä naureskella, tulee semmoinen ivallinen fiilis siihen, että mulla ei ainakaan ole mitään ivaa tätä kohtaa, mutta niin kuin saattaa olla nauru on semmoinen humaani reaktio sille, että niin kuin ihmettelee sitä hintaa. Naureskelimme kautta ihmettelimme Stjärjörners Creek-hintaa, joka oli tuolla Traderassa. Ja se oli niin kuin kruunuissa, oliko se 1500 vai mitä se? Saatan muistaa ehkä väärin. 15 000, eli se olisi sitten niin kuin lähemmäs 1500, tai no okei, kruunuhin kurssia nyt ei ihan ole se 10 euroa, mutta lähellä. Sanotaan joku 1300 euroa tai jotain semmoista. Tää tulee taas ulkomuista, saatan muistaa väärin, mutta mennään nyt siihen asiaan. Nyt on tullut tää on mun tietääkseni siis toisiksi korkein videokauppa, mitä mä oon ikinä todistanut tällä niin kuin videopörssiurani aikana. Herran jestas, tämä oli todella kova. Kun mä näin tämän ilmoituksen, mä olin siltä, että joo, ei tää kyllä varmaan tällä hinnalla mene, mutta ei väärässä olin. Taas saan juoda sakeli lasillisten kusta ja syödä hatullisen paskaa. Minä puhun nyt Esseltä video, jumalauta, Buck Rogers, superharvinaisuus, 1051 euroa, Jesus freaking Christ, mikä hinta, ei jumalauta, miten päin tässä edes pystyy olemaan, niin kuin siis Mau 2001 on ostanut sen 1051 euro hintaa, eikä Mau ole yksin tässä. Nimittäin lähtöhinta oli 995 erkkiä, ja siihen on ollut huutoa. Myers on pistänyt siihen, onko se pistänyt, en mä tiedä, se on ollut korotusautomaatti. Niin se on ollut korotusautomaatti, ja Mau on pistänyt siihen. Elokuva on leikattu, niin mä kyllä luulen, että kyseessä on varmaan semmoinen, että se on TV-sarjasta niin kuin leikattu, siis semmoinen yhdistelty, tiedätkö, versio. Vähän sama kuin, tuossa lukee, muistaakseni Fixkallerissa lukee Battlestar Galatecankin kohdalta, että elokuva on leikattu, mutta se on varmaan kyseessä, että ne on lyhentänyt sitä, että se mahtuu tiettyyn aikajanaan tällä, mutta niin kuin ei ole sellainen niin kuin väkivaltaa leikattu. Saakeli. Tonnin kasetti, ja tietysti tästä kalliimpi on vielä sitten toi Tron, mikä on tiedetty tää, että se ei ollut varsinaisesti huuto netissä, mutta muualla sitten, niin oliko se huutonetissä? Mutta kuitenkin mä tein tästä Tronista 1810 euron kasetti, niin
se on vielä huomattavasti kalliimpi sitten se, mutta tämä on hyvänä kakkosena, mitä mä tiedän. Varmasti jotain semmoisia, mitkä ei ole julkisesti tehty kauppoja, niin voi olla vielä kalliimpiakin kyllä sitten, tai niin kuin, niitä voi olla enemmänkin tämä, mutta tämän verran mä tiedän ja tämän verran mä teille voin kertoa tässä videopörssissä sitten kyllä. Tämä oli tämmöinen videopörssi tällä kertaa, eli nauhoite tällä kertaa, eli tässä nyt ei käydä sitten läpi, ei ole arpajaisia sitten ja Superchatkin jäsenet, mä pistän tekstinä tuohon kuvauskenttään sitten, niin voitte sieltä katsella kyllä. Hei, kerro mulle, mitä sä tykkäsit tästä, onko tää hyvä tällainen vai tykkääkö enemmän livestä? Mä taidan tietää, että ainakin, no siis omasta puolestani tää on ehkä tämmöistä yksinpuhelua, että se on mielekkäämpää meikäläiselle kyllä, niin kuin jos se on yleisö siellä niin juttelussa mun kanssa jättäämässä. Mutta toisaalta taas tässä taas tulee niinku nopeammin käytyä tämä itse asia, että saattaa olla niinku porukkaa, joka mieluummin katsoisi tällainen niinku nauhoitteena näitä kyllä. Ja enkä heitä syytä yhtään siitä, että niinku puuttuu kaikki nämä superchat-hommat ja keskustelu tästä, että ollaan vaan niinku itse tässä asiassa. Ja näköjään tunti 10 minuuttia tästä saatiin aikaa ja eiköhän se ole meikäläisen aika lopetella tässä. Kiitos kun katsoit ja tilaa kanava ja kommentoi vielä kerran ja paina peukkua. Se on moro ja hyvää lauantai-illan jatkoa, tai mikä päivä nyt se ikinä onkaan.